Hello! Eli mulle on tullut siis 11 kuukauteen videota, kai. Jonkin verran sitä on. Niin, Sorry. Eka, eli tämmönen robottilepakko. Miten tää liikkuu? Tässäkään ei oo pattereita. Miten tää laitetaan päälle? Eihän tässä mitään käynnistystä on kyllä. Mulla ei oo vielä yhtään tämmöstä tän mallista petsiä. Aha, täällä puuttuu näköjään häntä. Tää on oikeastaan huonossa kunnossa. Tässä on aika paljon kulumaa nenässä ja jaloissa. Okei, tästä seuraavasta petsistä mä olin tosi innoissani. Tai olen innoissani. Mitä mulla ei vielä oo tätä. Tadaa! Oh my god. Arms. Arms. Yeah. Mustaseisuvakissa mulla on myös tämä. Kumpi on paremmassa kunnossa, koska tääkin on näköjään aika huonossa kunnossa mulla. Oh. Tässä on se toinen. Joo, on tää paremmassa kunnossa. Tätä petsiä mulla itse asiassa on tää, mutta mulla tavallaan ei oo, koska se on tosi huonossa kunnossa ja sillä on lähtenyt pää. Niin mä en tiedä lasketaanko sitä, että mulla olisi se tupla. Ja no, mä laitan nää mun tuplat vaihtoon. Sitten tämä kaunokainan. Mulla on näitä nyt 3. Mä haen. Oot sä töissä sinä on? Mä en kestä. Nää tuli tällaisessa pussukoissa. Ihanaa. Sepä. Seuraavaksi mun LPS-kavereiden lähettämiä paketteja. Ja toivotaan tosiaan, että tää kamera ei kerkee sammua, koska mä saan raivarin, jos tää akku loppuu nyt. So cute! Thank you!
rakastan tätä petsiä. Tää on niin söpö. Oh my god. Tässä on vielä kaikki, mitä tämän vaihdon mukana tuli. Mä sain myös kirjeen.